näköjään. Hyvä oli. Joo, helvetin hyvä. Nyt mä keksinkin, kato mikä mulla on. Mä istuin liian takana sille. Joo. Nyt munat tankkiin. Munat tankkiin, niin parantui ihan perkeleesti. Kyynärpäät kylkiin ja niin. Sit vaan ihan löysin ranteen. Niin paljon kuin uskalta. Niin tota suolta sä puristaa ja ei toikin mene minne sattuu. Nyt puitten väli osuu. Tosiaan niin perste kun siirti eteenpäin, niin heti parantui ihan helvetin. Ei afrikkalainenkaan mikään pahan kuulainen.